Tänään mun aiheena on endometrioosi ja kuukautiset sekä se, miten näihin asioihin on suhtauduttu luonnonkansojen parissa. Ensin hiukan tietopohjaa, sit sen jälkeen mennään niihin mytologioihin. Syy mun tämän päivän aiheelle on se, että mä sairastan endometrioosia. Mikä ihme endometrioosi? No, endometrioosi on kohdun limakalvon pesäkesirottuma tauti. Tää nimi oikeastaan kuvaa sitä tosi hyvin. Eli endometrioosissa sun kohdun limakalvon kaltaista kudosta alkaa sirottua sun kehossa ja esiintyy sellaisissa paikoissa, missä sitä ei todellakaan kuuluisi esiintyä. Esimerkiksi suolessa, munan johtimessa, virtsateiden ympärillä, palleassa, vaikka emättimen seinämässä. Ai. Minkä takia se sitten on ongelmallista? No, sen takia, että tää muualle sirottunut kudos kuitenkin käyttäytyy samalla tavalla ja samassa syklissä kuin sun kohtusi limakalvo käyttäytyy. Eli toisin sanoen, kun sulla on kuukautiset, myös nämä ylimääräiset kudokset ympäri sun kehoa vuotaa verta. Mutta nyt tämä veri ei pääsekään pakenemaan mihinkään, vaan se aiheuttaa sitä, että se kudos siinä ympärillä alkaa tulehtua ja arpeutua, ja niinpä sitten tämä kudosmyykky ikään kuin kasvaa koko. Eli se, mitä siellä tavallaan tapahtuu, on se, että nämä endometriosipesäkkeet reagoi tämän kuukautiskierron mukaiseen estrogeenitason nousuun ja laskuun. Kun tämä estrogeenitaso lähtee nousemaan, niin se ikään kuin ruokkii näitä pesäkkeitä ja ne lähtee myöskin paksuuntumaan. Yleisiä endometrioosin oireita on muun muassa lamaannuttavat kipukohtaukset, yhdyntäkivut tai yhdynnän jälkeen esiintyvät kivut, vatsan aivan jäätävä turpoaminen, siis sellaiseksi, että näyttää, että saisit raskaana, rakkovaivat, selän ja lantion seudun kivut, suolen toiminnan häiriöt, verta kun sä laskot, todella voimakas väsymys, jatkuva tulehdustila sun kehossa, alttius hiivatulehduksille. Oireet riippuu hyvin paljon siitä, että mihin se sun endometrioosis on sijoittunut. Eli jos sitä on esimerkiksi tosi paljon virtsateiden ympärillä, niin silloin hyvin todennäköisesti sulla on jotain pissimiseen liittyviä haasteita. Se voi olla virtsaamiskipua, sitä, että sä joudut ravaa puolen tunnin välein pissalla. Puhutaan tämmöisestä niin sanotusta rektovaginaalisesta, hyvin niin kuin ikävästä endometrioosin muodosta, jossa sitä endometrioosia tulee juuri silleen, kuin miltä se kuulostaakin. Eli periaatteessa siihen emättimen seinämään, ja sehän tarkoittaa sitä, että sattuu esim. Yhdyntä. Sen lisäksi, että endometrioosi lähtee arpeuttamaan ja tulehduttaa sitä ympäröivää kudosta, se voi myös synnyttää tämmöisiä kiinnikkeitä, jotka aiheuttaa sitä, että sun eri elimet saattaa mennä kiinni toisiinsa. Esimerkiksi mulla on tällä hetkellä sellainen tilanne, että mun toinen munasarja on kiinnittynyt mun kohtuuni ja yrittää ikään kuin vääntää sitä kiemuralle. Ja juuri tällaiset asiat on hyvin tyypillisiä endometrioosille sekä syynä siihen, että tämä sairaus aiheuttaa muun muassa lapsettomuutta. Ne kivut on pahimmat. Erityisesti kivuliat kuukautiset. Ja ei puhuta sellaisesta, että pikkasen juilii, vaan oikeasti se kipu voi olla sellaista, että sulta suunnilleen lähtee taju. Se on tosi paha se kipu pahimmillaan. Jotkut synnyttäneet endometrioosipotilaat sanoo, että endometriosikipu on... Mä itse siis en ole synnyttänyt, joten mä nyt vaan siteeraan muita, mutta on sanottu esimerkiksi, että pahimmillaan endometriosikipu muistuttaa ikään kuin synnytyssupistuskipua, mutta erotuksena siihen, että se olisi semmoinen niin kuin supistava kramppi, niin se on tavallaan semmoinen kestävä kipumatto. Tässä on mun masu. Mä teen tähän tämmöisen endometrioosi-leikkaus- ja kipukartan. Mä oon punaisella merkinnyt ne kohdat, että joissa mulla on tällä hetkellä kipua. Ja tässä on violetilla merkitty ne vuodet, että milloin niinku tää kyseinen kohta on leikattu. Jokainen kulma näissä on yksi leikkausaukko. Esim. tuolta ja tuolta. Täältä me mentiin niinku ilmeisesti tänne ja täältä löytyi sit sitä endometrioosia sit pallean vierestä. Tuossa on pieni armi. Tosi tyypillistä endometrioosille on semmonen niinku etenkin alavatsan seudulle tuleva pömppö. Tää just on semmonen tosi tyypillinen niinku endometrioositurvotus. Eli niinku näkyy, niin ei tää mun sormi tästä ihan kauhean syvälle tähän niinku mene. On tästä jonkun verran niinku rasvaakin, mut suurimmaksi osaksi tää on semmonen niinku kova
kova turvonnut mötti. Parannusta tähän sairauteen ei ole. Sitä voidaan vaan lääkitä, mutta valitettavasti ne tavat, millä sitä voidaan lääkitä, ei ole yleensä naisille kauhean mieluisia. Sitä voidaan hoitaa hormonaalisella ehkäisyllä, leikkauksilla tai käynnistämällä vaihdevuodet. Kurepuoli on, että se ei vie joka tapauksessa vaihtoehdot. Esimerkiksi mä oon tosi herkkä hormonaaliselle ehkäisylle ja mä saan siitä ihan jäätäviä mielialavaihteluita, jopa itsetuhoisuutta ja mä huomaan ihan selkeän eron, jos mä oon ilman hormonaalista ehkäisyä. Mutta jos mä oon ilman hormonaalista ehkäisyä, mun tautini etenee ja musta tulee työkyvytön kipujen takia. Eli monesti mä ajattelen vähän sen silleen, että se on niin kuin valinta sen fyysisen ja henkisen terveyden välillä. Joskus mulla on sellainen olo, että mä haluaisin vaan valita sen fyysisen kivun, koska se henkinen kipukin osaa olla aivan jäätävän perseestä. Fyysinen kipu on silleen, että sä kuitenkin pystyt paikallistamaan se edes johonkin. Mutta toisaalta sit kun mä muistelen niitä aikoja ennen sitä mun leikkausta, niin eipä sekään kivaa ollut, kun sä oot sikiöasennossa, etkä pysty liikkumaan ja oot täysin riippuvainen siitä, että sulla on joku, joka pitää susta huolta ja hokee sulle, että kohta se on ohi, kyllä se tulee vielä menee ohi ja kyllä se siitä vielä semmoista. Kuukautiset. Kuukautisilla ja naisen väellä on ihan kautta maailman historiaa löydettävissä tosi paljon erilaisia tällaisia myytillisiä pointteja, tabuja, uskomuksia, pyhyyttä, yliluonnollisuutta, kaikkea tosi kiinnostavaa. Kuukautisia on sekä pelätty, ne on nähty tavallaan uhkana yhteisölle, mutta toisaalta ne on myös koettu merkkinä tällaisesta väkevyydestä. Minkä takia kuukautiset sitten on nähty jotenkin tällaisena tosi yliluonnollisena asiana? No, se voi ajatella vaikka silleen, että kuukautiset on tavallaan rikkonut sellaista tyypillistä kaavamaista käsitystä siitä, että miten tämän meidän kehon oikeastaan pitäisi toimia. Eli käytännössähän se on nähty silleen, että ei juman tsuikka, että nämä meidän muikkelit vuotaa täällä verta, eikä ne edes kuole. That's magic! Se, että kuukautiset on ollut tällainen pyhä ja yliluonnollinen asia, on aiheuttanut sitten sen, että niiden ympärille on rakennettu tosi paljon tällaisia erilaisia uskonnollisia rajauksia, jotka on täynnä ollut sitten erilaisia käyttäytymissääntöjä ja tabuja. Koska siis toimitahan niiden kanssa nyt sitten tällaisten tosi todellisuutta horjuttavien ja aivan sangen vaarallisten asioiden parissa. Hirveetä. Pempe vuotaa verta. Naisen ruumiinaukot on ihan universaalisti saanut ihmiset pelkäämään tällaista niin kuin meidän tämänpuoleisen maailman rajojen häilyväisyyttä. Kaikki ei oikeastaan olekaan ihan silleen, kuin me ollaan kuviteltu. Elikkä ne on ollut tavallaan tämmönen tuonpuoleisen ja tämänpuoleisen välinen portti. Suu, mutta myöskin vagina on nähty tämmöisenä niin kuin rajaporttina sitten tuon ja tämän puoleisen välillä. Kuukautiset ja raskaus on ihan kautta aikaan rajoittanut naisen sosiaalista kelpoisuutta. Ihan kuin ei olisi niin kuin tarpeeksi se, että jos sulla on vaikka ollut endometrioosi, mikä ihan varmasti on ollut kuitenkin osalla ihmisistä, koska se nyt on niin yleinen sairaus, niin ihan kuin se ei riittäisi, että sä oot ihan jäätävissä kivuissa, sit sut kaiken lisäksi eristetään. Kuukautisveri ikään kuin rikkoo semmosen niin kuin tämän meidän sisä- ja ulkopuolen erottavan jonkinlaisen pyhän rajan. Koska on se veri nyt ihan liikaa, kun se on aivan väärässä paikassa. Koska siis onhan se nyt ihan kauhean epäoikeudenmukaista, kun sä et voi stökää sun dikkiis jonnekin just silloin, kun sä haluaisit. Hyi naiset! Luonnonkansat on aina ollut tosi yhteisöllisiä, ja niinpä yksilö ei ole koskaan tavallaan vaan yksilö, vaan se on aina tosi sellainen dynaaminen osa sitä omaa yhteisöään. Ja niinpä se, että jos yksilö tuo jonkunnäköisen vaaratekijän, niin on katsottu, että sit se on niinku sen koko yhteisön juttu. Kuukautiset on ollut ihan supervaarallinen juttu, koska se on tuonut tuonpuoleisia asioita silloin niiden yhteisöjen keskuuteen ihan hirveitä kamalaa hyväk. Tosi moni tutkimus edelleen tänä päivänä on kuitenkin tehty aika sille miehisestä näkökulmasta, vähän silleen patriarkaattihengessä. Onneksi feministinen tutkimus on myös hiukan monipuolistanut tätä aihetta. Ja kuukautiset missään nimessä on ollut pelkästään paha asia. Naisten kuukautiskiertoonhan on liitetty tämän pelon ja vaarallisuuden lisäksi myös tällaisia suuren kiinnostavuuden, kiehtovuuden ja voimakkuuden uskomuksia. Naisten omalla pyhällä reviirillä kuukautiset olivat väenvoimakkuuden kliimaksin merkki.
Oikeastaan kuukautiset oli uhka lähinnä silloin koko yhteisölle, kun ne astui jollain tavalla miesten reviirille. Perimätiedot Siperiasta osoittaa, että on ajateltu naisen silloin, kun se on niinku tyystin auki, eli vuotaa ja niin poispäin. Se on silloin jotenkin herkemmin vastaanottanut myöskin muiden naisten väkeä. Eli siinä, missä nainen on yhteisön keskuudessa nähty uhkana, niin muiden naisten keskuudessa nainen on itse ollut uhattuna. Suomalainen perimätieto kertoo, että etenkin vettä, kirkkoa, vainajia ja toisia naisia tuli varoa silloin, kun oli kuukautiset. 2 menstruoivaa naista meni saunaan saman aikaan. Nuoremmalle heistä oli luvassa suunnattomia kuukautiskipuja. Pahimmillaan ihan koko loppuelämäkseen. Mä oon varmaan tehnyt sit just näin, mennyt menkkoja aikaa saunaan jonkun toisen naisen kanssa. Onko siitä sitten jotain hyötyä, kun on naiseläin ja on kuukautiset? On. Esimerkiksi maanviljelystaikuudessa on osattu ottaa huomioon kuukautisten voimakkuus. Jos nainen, jolla on ollut kuukautiset, niin se vesi, jolla hänen vaatteensa on pesty, niin kun sitä on käytetty pellolla, niin se on sitten suojellut sitä peltoa erilaisilta tuhoeläimiltä. Niitä teistä siellä, jotka harjoittaa itsennoituutta, saattaa kiehtoa se, että kuukautisverta on kerätty talteen ja käytetty erityisesti mustan magian harjoittamisessa. Mukavaa pikku lisäboostia tähän vereen on sit uskottu saatavan siten, että on harjoittanut jonkinlaista seksuaalista kanssakäymistä edellisen kuukautissyklin aikana. Mitä useammin ja mitä korkeampi arvoisemman tai väekkäämmän henkilön kanssa sitten tätä kanssakäymistä on harjoittanut, niin sitä voimakkaammaksi myös tää veri on sitten tullut. Ilmeisesti siinä on ajateltu jotenkin silleen, että tää ikään kuin absorboituu vereen tää tämän partnerin väkevyys ja siten sitten vahvistaa sitä verta. Väekkäin väki väekkäimpänä aikana on ollut mitä käyttökelpoisin aines ihan kaikenlaisiin loitsuihin ja kaikenlaiseen taikuuteen. Mitä vaan tarve vaatii. Itse näistä kuukautiskivuista löytyy huomattavasti niukemmin tietoa kuin kuukautisista noin niin kuin yleisellä tasolla. Mutta oikeastaan esimerkiksi tämä sauna-esimerkki, minkä tuossa mainitsin, niin siitä jo voisi päätellä, että kuukautiskivut ja niiden kovuus on ikään kuin merkki herkkyydestä sille naiselliselle väelle. Kovista kuukautiskivuista kärsineet naiset on nähty joko tällaisina suojeltavina uhreina tai sitten erittäin potentiaalisina suuren voiman lähteinä ja väekkäinä mimmeinä. Jos mä mietin itseäni, niin kyllä mä pystyn samaistumaan tuohon siihen, että tavallaan herkkyys ja voimakkuus jotenkin yhdistyy keskenään. Eihän ne missään nimessä ole sellaisia asioita, jotka sulkee jotenkin toisensa pois. Mä en esimerkiksi missään nimessä näe, että endometrioosi on tehnyt musta ainoastaan heikon. Endometrioosi on päinvastoin voimistanut mua. Endometrioosi on saanut mut pusertamaan kahta kauheammin. Se on opettanut mulle valtavasti asioita, etenkin omasta hyvinvoinnista ja itsensä suojelemisesta ja siitä, että mihin kaikkeen ihminen pystyy. Ja etenkin siinä vaiheessa, kun sä oot heikoilla ja sua sattuu ja silti sun on pakko tehdä asioita, niin sellaisinakin hetkinä, kun mä itken ja suren tavallaan sitä kipua ja niitä kaikkia asioita, että joista mulla välillä on sellainen olo, että mikä jotenkin pilaa mun elämää tai vastaavaa, niin siinäkin herkkyyden tilassa musta löytyy se suuri voima, joka haluaa etsiä parempaa. Sellaisen voiman, joka haistattelee endometrioosille pitkät ja toteaa, että minä elän elämääni just niin kauan kuin mä pystyn. Niin kauan kuin mulla on kaikki raajat tallessa. Niin kauan kuin mä oon vaan elossa ja hengissä. Mä jatkan. Niin kauan kuin mä pystyn tekemään asioita. Mä teen. Toisin kuin moni munkin tuttava piirissä luulee, niin endometrioosi on itse asiassa aika yleinen sairaus. Sitä sairastaa jopa 10-15% hedelmällisessä iässä olevista naisista, mutta sen diagnoosiviive on vuosia, todella usein, siis vuosia. Mitä? Oliko se 6 vai 9 vuotta vai mikä se nyt oli se keskimääräinen diagnoosiviive, mikä siinä on? Sulla voi olla ihan jäätäviä kipuja jatkuvasti sun elämässä aikana ja kukaan ei tajuu edes välttämättä, että hei, tässä saattaa olla kyse endometrioosista, koska sitä ei näe mihinkään niin kuin, tavallaan ulospäin. Sehän se vaikeus mullakin on. Esimerkiksi vaikka töissä mä oon usein tosi väsynyt, mulla saattaa olla hirveästi kipuja, mutta kun mulla ei nyt vaikka ole käsi paketissa tai vastaavaa, niin eihän kukaan sitä näe. Eihän kukaan sitä tiedä vaikka, että mulla on sellainen olo, että kaikkialle vaan sattuu ja mulla on semmoinen fiilis, että joku polttaa mua sisältäpäin.
Yleinen virhekäsitys on, että kovat kuukautiskivut on normaali asia, mutta se ei ole. Jos sinä olet nuori nainen, sinä siellä, ja vaikka sun terveydenhoitaja tai sukulainen tai siskonkaiman kummi sanoo sulle, että on ihan normaali juttu, että sulla on semmoinen, että sä joudut esimerkiksi vaikka pitää sairaslomaa, koska sua sattuu niin paljon kuukautisten aikana, niin ei. Se ei ole normaalia. Se on vanhaa tietoa, jota valitettavasti nuorille naisille yhä tänä päivänäkin syötetään, mutta ei. Jos sulla on oikeasti niin kipeät kuukautiset, että sä et esimerkiksi särkylääkkeellä niistä mitenkään selviä, mene lääkäriin. Oikeasti me tutkitaan asiaa, koska endometrioosi on parantumaton ja se leviää joka kerta, kun sä vuodat. Jos sä lähdet hoitaa sitä ajoissa, sä pystyt parhaimmillaan pelastamaan todella suuren osan sun elimistöstäsi ja sä pystyt säilyttämään esimerkiksi sun hedelmällisyyttäsi paljon paremmin. Kiitos, että sä katsoit tämän videon. Muista käydä tsekkaamassa mun Instagram. Siellä on muutenkin kaikenlaisia kuvia, aika paljonkin tällaisella noita teemalla. Eli nähdään siellä. Siellä voi pistää mulle myös kysymyksiä, privaviestejä, mä yritän vastailla sit parhaan mukaan. Ja ei muuta kuin ensi kertaa. Kuukausi naisten ruumiinaukot on aiheuttanut pelkoa myös sen takia... Kuukautisilla ja maailmanhistorialla muiden naiden keskuudesta 2 naista, joilla oli samaan aikaan kuukautiset, meni saunaan